Nämä meidän kanantiput on nyt kohta kuukauden ikäisiä, reippailta kananpoikia. Näitähän oli 7 kappaletta, mutta kärppä vei niistä 5 tuossa viime viikolla, kuten monet varmaan kuulitte, kun juttelin edellisessä videossa. Mutta nämä 2 on ihan reippaita ja hyvinvointia voivia. Tässä emo koittaa opettaa niille vähän kylpemistä, mutta ne seuraa vaan muuta. Kuuntelevat tuolla, kun seinän takana on aikuiset kanat. Ja sitten ne ihmettelee, että miksi he ei voi päästä ulos. Että ne tässä ulosmenokäytävällä aina seisoo ja tuijottaa ulos. Ja nyt on kuitenkin pakko pitää ne vähän aikaa sisällä. Kärppä yritti 1 päivä jopa hyökätä aikuisten kanojen kimppuun. Ei se siinä onnistunut, mutta kyllä se on sisukas kaveri. Ja verkkojen kimpussa. No, vähän verkkoselvitystä tässä joutuu tekemään. Se on tuommoista loputonta aikaa vievää hommaa. Se on ainoista joka päivästä, jos sitä kalastelee. Hermoja kysyvää. Jota ei ole heikko hermo sillä. Mutta tämän kun ottaa oikealta kannalta, niin tässähän hermo lepää kun näitä. Nee. Voi Taas on fundeerata. syksy valmiina lähtöhön. Nee. Suurimmat roskat pois. Hyvä. Ja selvitettynä. Niin, ennen kaikkea. Niin se tärkeä. No, tuossa on nuo rantaverkkorisat, mitä mä tässä käytän. Niin ne on ne aina samat.
Niin kauan kuin ne kestää ja toimii. Tuossa on niin paljon kasvillisuutta, mihin se aina tarttuu ja ne repee. Ja siinä semmosia vanhoja verkkoja käytän, mitä ei muuten mihinkään. Niin ne kelpaa siihen ja sit saa heittää pois sitä mukaan, kun ne häviää. Menee huonoksi. Tänään on 7. päivä syyskuuta ja katsotaanpa vähän tätä kasvihuonetta. Tässähän mulla on nämä ruusupavut, mitkä on tuonne kattoon asti kasvanut. Ja monta kertaa varmaan sanonut, että ei ne mitään palkoja tee, mutta tänään kun mä tulin tänne ja rupesin kattoon, niin onhan siinä kaksi palkoa. Ihan mahtava suurta ruusupavu. Jos käteen vertaan, niin on pitkät. Et parempana kesänä, niin täällähän voisi saada hyvänkin sadon. Tomaateista nyt tällä hetkellä. Tomaatti tekee kyllä ihan mahtavia tomaatteja. Tää on Vienan Karjalaa, valtava isoja komeita tomaatteja. Ja tuolla perällä on kanssa Vienan Karjala, isoja tomaatteja ja valtavat määrät. Sitten tässä on evakko. Siinäkin on tosi komeita ja niin kuin hyvän kokoisia. Ja tuolla alhaallakin on joku kaatunut. Ja sen takia kun on nyt ollut tää lämmin jakso, niin en ole näitä täältä vienyt sisään vielä. Antanut vielä niille pienen mahdollisuuden tulla. Mutta luulisin, että ei ne kuitenkaan nyt ala täällä enää punastumaan, mutta parempana kesänä niin olisi kyllä hyvä tomaattisato. Ja sitten nämä kasvihuonekurkut. Täällähän on ihan valtavia. Nämä on kiinalaista käärmettä, minkä kanssa mulla oli tosi paljon ongelmia silloin aikaisemmin. Siihen tuli aina niitä kaiken maailman ötiköitä, kirvoja ja muita. Ja pilasivat silloin paprikasadonkin. Mutta nyt se on rupenut yhtäkkiä, tämän lämpimän jakson aikana rupenut tekemään kurkkuja. Tuollakin on kurkkuja, niitä on jo syötykin. Just otin tämmöisen yhden iso, tässäkin on tosi iso kurkku. Ja tämä tosiaan, mikä tässä on, niin se on semmoinen kuin Sonja-niminen kurkku, mitä mulla ei ole koskaan ennen ollut. Mutta tuossakin on ihan mainio kurkku siinä. Et hyvä, ettei silloin, kun oli sitä kylmää, niin en repinyt pois näitä kaikkia, vaan jätin. Et kyllä se, ehkä se on se kärsivällisyys, pitkäjännitteisyys on tässä hyötykasvatuksessa se tärkein homma. Tässäkin on yksi avomaankurkku, minkä mä oon pakottanut kiipeämään tänne ylös. Silläkin on ihan valtavasti on kukkasia. Ja tuossa 2. kohtaa olisi niin kuin jo alku tulossa. Et ihan positiivisia juttuja. No niin, taas tuli yksi sorsa. Kannatti siellä tunnin verran istua. Saadaan taas 2 hyvää aterioa. Siis 2 hengelle 8 päiväksi. No niin, täällä ollaan poimimassa mustia viinimarjoja. Siinä se Mirja on työn touhussa. Kori näkyy takana ja ämpärin tippuu marjaa ihan yhtenään. Me ollaan täällä Frankin ja Petran ranchille. Tai farmiksi ne tätä kutsuu. Täällä on kai joku 60 marjapensasta ja ne ei kaikkia tarvii iteni. Me ollaan nyt muutamana vuonna päästy tänne poimimaan meille lisää. Meillä on kotona muutamia pensaita, mutta täältä me saadaan reilusti lisää, niin saadaan
talveksi mehua ja hyytelöä ja mitä se Mirja niistä tekeekään. Miten se sujuu siellä? Hyvin sujuu. Kohtalaisen kokoisia. Ei ehkä yhtä isoja kuin oli viime vuonna. Hän oli ihan järkyttävän isoja. Joo. Mutta ihan sopivia. Heinäkuu oli niin kuiva, niin se varmaan on vaikuttanut kokoon ja mikä ehkä muu. Ja näette, että Mirjalla on sadevaatteet päällä, kun yöllä on satanut ja yökasteet on muutenkin kovia ja nämä puskat on märkiä, niin tässä pitää olla sadehousut. Yöllä kiittää ämpäri. Joo, ämpäri on kiinni, niin siinä saa molemmin käsin suoraan pudottaa ämpärin ja ei ole pelkoa, että se putoo, kunhan ei vyö katkea. Tämmöistä. Täällä näkyy näitä marjapensaita. Ja tuolla etupihalla on niitä vielä lisää. Trampoliinikin on tuolla takana. Ei taida hyppiä tänään. Sadevaatteessa tulee hiki. Tässä on ihan hyvin kato. Täällä on tätä marjaa. Joo. Onhan siinä. Siinä on ihan hyvän kokoista normaalia. Hyvä. Siinä superpoimia on vauhdissa. No, tää on tämmöstä mustaa viinimarjaa, kun poimitaan, niin käretkin muuttuu ihan musta. Mut sä oot hyvä ja nopea tämmöisissä poimintahommissa, jos sut saa siihen mukaan. Niin. No, se pitää olla. Tietyissä asioissa pitää olla nopea. Näppärästi käy. No. Ja varmasti saat ämpärin täyteen ennen kuin minä. Mulla on pienempi ämpäri. Niin no. Nyt rupesi aurinkokin paistamaan. Joo, kuivuu nämä puskat vähän. Joo. Piti oikein hakea kamera, kun rupesin näitä harsia korjaan, kun ne oli mennyt huonosti. Ja rupesin katsoa, että mikä se täällä on. Kyllä nämä tuli niin nopeasti. Koitetaan vääntää se siitä irti. Aikamoinen pötkälle. Aivan ihanaa. Eli kovin montaa näitä on vielä tullut. Tuossa on yksi vielä tulossa. Toivottavasti tulee siinä. Katsotaan, onko täällä yksi kukkonen, mutta oliko täällä tulossa? Tää olikin tämmönen hankala harsa saada. Kyllä siellä kukkasia on, että riippuu nyt säistä sitten. Meillähän täällä ei ole ylitarjontaa näistä. Tuollakin näkee yksi. Missä se onko jossa? Niin se on mennyt jo keltaiseksi, niin se usein tekee. Ja mahtava. Mahtuuko kesäkurpitsa kuvaa? Pitääpä punnita. Tällainen löytyi taas tänne. Täällä taas vähän karsin noita tomaatteja ja pääsin tänne evakkojen luokse ja sitten rupesin katsoa, että mikä se on. Mä aikaisemminkin näin, että toi tuommoista oranssia, mikä on tuo fiskarsin väri. Mutta sitten mä katsoinkin täällä, että mikäs täällä sitten on. Niin ensimmäinen tomaatti punastuu. Ihan mahtavaa. Toi on oikein juhlan paikka. On niin vaalea vielä, että vielä irrota. Se tulee kyllä olemaan makosan makuinen. Toivottavasti nyt kaverit tässä ympärillä sitten kanssa innostuisi. Kun näitähän nyt riittäisi. Yeah.